Tervetuloa katsomaan videota, missä haetaan uusi jarruton traileri kaupasta ja tehdään siihen muutama käyttöä merkittävästi helpottava päivitys. Suurimpana näistä melkein 4500 lumenea lisää peruutusvalotehoa. Kurkataan videon lopussa myös täsmäsilakkaprojektin tämän hetken tilanteeseen. Hypätään kuitenkin nyt ensi ajassa taaksepäin parisen viikkoa maaliskuun alkuun. Siinä on uusi traileri. Aku VX750LV Pro multirulla. Niin sillä pitäisi sila liikkua aika näppärästi. Ja pitäisi olla helppo nostaa kyyti. Hienosti tuli perässä kyllä, että ei sitä kuulu just mitään ääntä. Eikä se edes tunnu tolleen tyhjänä auton perässä juurikaan. Ja tosta matkalta mä soittelin myös tonne ihan akuvaunuille ja kysyin semmoista, että miten mä saan asennettua tänne tommoset lisäperuutusvalot. Olisi ideana laittaa tänne taakse kummallekin puolelle, jotta näkee sitten paremmin, kun tuota peruttelee veteen ja nostaa myös venettä. Niin sieltä sanottiin, että ei kannata yrittää tänne niinku lamppuihin kytkeä mitään, että vetää vaan uuden vedon kokonaan tuolta pistokkeelta asti. Ja lisäksi mä varmaan vaihdan tämän liinan dyneemaköyteen. Että nämä on ärsyttäviä, kun näitä kelaa ylös, niin tää aina taittuu vinoon täältä. Myöhemmin videolla tulee tarkka kytkentäkaavio noihin valoihin liittyen, mutta palataan ennen sitä takas projekti alkuun viime viikolle maaliskuun puoleen väliin. Tämän päivän projektiin tarvitaan ensinnäkin tämmönen dyneemaköysi, joka menee tosiaan sinne liinan tilalle. Sitten mulla on tässä kaapelia. Tällä pitkällä kaapelilla tulee veto sinne noille purelukslampuille. Ja niitä on tosiaan yksi kummallekin puolelle. Sitten tossa on toi sulake, mikä tulee johdon väliin. Ja relé, 40 ampeerinen, 12 volttinen. Sitten on nämä boat bucklet, jotka tulee kylkiin tuonne taakse pitämään veneen perää kiinni. Ja sitten jos täytyy reittää traileria, niin mä ostin tämmöistä sinkkimaalia ja pieniä pensseleitä, koska se on kuuma sinkitty se traileri, joka tarkoittaa sitä, että se on upotettu käytännössä astiaan ja sillä suojattu korrosiota vastaan, niin jos siihen tekee reikiä, niin se pitää suojata sitten se paljas teräs sieltä, niin tämmöisellä pitäisi onnistua. Semmoinen huomio vielä näistä kaapeleista, että kannattaa käyttää kyllä tinattua tämmöisessä käyttökohteessa, jossa on niin kuin kosteutta paljon, koska normaalin kaapelin elinikä on ehkä pari vuotta, kunnes se alkaa hapettumaan. Ja ne jännitehäviöt nousee todella korkeiksi, eli käytännössä valot himmenee. Voi olla, että jossain vaiheessa jopa niin kuin lakkaa toimimasta, riippuen siitä, että minkälainen se kynnysjännite on siellä valolla. Tämä oli 1,59 € metri. Mä luulen, että mä aloitan tästä yksinkertaisimmasta, että mallataan näitä tonne perään ja katsotaan, että miltä näyttää. Mä joudun ostaa uudet pultit, tämmöiset M10, koska tää on jenkkituote, tää boat buckle, ja tässä oli joku jenkki koko näiden pulttien kanssa myös, niin ne ei mennyt ihan läpi tuolta traileri olemassa olevista reiistä. Mutta näiden pitäisi mennä. Joo, hyvin istuu tohon. Mä ostin vähän liian pitkän pultin, niin nappaan siitä vähän pois kummastakin. Katsotaan, meneekö tämmöiset happoset pultit poikki. Kyllä pitäisi mennä. Siitä. Ja silmät kiinni. Taas silmät kiinni. Yes, siellä lentää. Tuli siisti. Noita pitää kulmaa vielä säätää sitten, kun tietää, että missä ne veneen knaapit on tarkalleen, mutta on kyllä tosi kätevä oloinen ihan tälleen jo kuivaharjoittelussa. Vetin kallis tuote, mutta toivottavasti on se arvon. Joo, laitetaan sitten toi dyneemaköysi. Tehdään saman mittainen siitä dyneemasta. Katoin täällä vaan vähän erilainen kiinnityssysteemi, mitä mä oon aikaisemmin nähnyt. Et se on niinku rummun sisällä ton pultin läpi. Mut mä kyllä saan mielestäni tonne se myös. Tässä on vaan vähän terävät reunat tässä, niin toivottavasti se ei haittaa. En usko, että haittaa, mutta joo, otetaan irti. Jaa, se on kyllä sillä tavalla, että tätä ei ole suunniteltu avattavaksi. Tää on prässätty kiinni. Ei se auta, kun liina poikki ja sit pujottaa sen dyneeman tuolta. Joo, seuraavaksi sitten tää
Dynema spliceaus. Ja tästä ei mitään opastusvideoa kyllä pysty tehdä, koska itsekin joutuu katsoa semmoisen. Niin katsotaan, mitä tästä syntyy. Aika hyvä tuli kyllä. Luulen, että toi tulee kestämään erittäin hyvin tuolla. Ja tuohon vielä kun tulee monta kerrosta päälle, niin en usko, että on mitään ongelmaa. Varsinkin kun mä jätin hieman ekstraa tuohon pituuteen. No niin, sehän näyttää hyvältä. Tosta se vielä kiristyy ja niin kuin tasaantuu sinne kelan pohjalle. Ja vaikka tossa on pari metriä enemmän kuin sitä liinaa, niin mahtuu tonne kelalle ihan hyvin. Nyt on sitten valojen asennus vuorossa ja mä täällä mallailen justiin paikkaa näille. Ja mä luulen, että mä vaan laitan ne tohon astilautojen päälle. Tässä on korkealla ja ei mene kovin usein veteen, niin se on ainakin niin kuin hyvä asia. Mä luulen, että tässä sitten valasee kunnolla, kun peruuttaa. Mä tohon teen pienen reijän vaan yhdelle pultille ja siihen sitten sinkkimaalit. Ja sitten mä saan johdot vedettyä. Täältä menee runkopalkin sisälle. Sitten se kulkee menee tonne. Sitten se pujottuu tonne keskipalkin sisään ja menee tänne eteen. Ja täällä mä sitten ajattelin sellaista, että tänne sisälle mä piilotan tän releen sitten. Laitetaan tuo videoklippi paussille sen ajaksi, että mä selitän nuo sähkökytkennät tarkemmin. Noita lisäperuutusvaloja ei voi kytkeä suoraan samaan pinniin, missä noi trailerin normaalit peruutusvalot on, koska virran määrä ei vaan riitä. Tän sijaan tuolta auton perävaunun pistokkeesta täytyy paikantaa jatkuva 12 voltin lähtö sekä peruutusvalot. Näiden valojen kanssa kytkentä tapahtuu 40 ampeerin autoreleen avulla, joka kytkee noille lisäperuutusvaloille virrat jatkuvan 12 voltin lähdön kautta, ottaen herätteen peruutusvaloista. Väliin tulee lisäksi 30 ampeerin sulake. Tuolla 2,5 neliömillin kaapelilla saavutetaan noin 2,9% jännitehäviö tällä matkalla. Mutta jatketaan eteenpäin. Tänne sisälle mä piilotan tän releen sitten. Et mä joudun tosta yhden pultin ottaa irti ja laittaa sen tonne noin. Ja se sitten kestää tai ei kestä, sen näkee. Mutta tää on ainakin vesitiivis kokonaan, niin ainoastaan noin liitokset sitten saattaa alkaa hapettumaan, mutta sen näkee ajan yli sitten, miten se homma toimii. No niin, nyt on kummassakin astilaudassa reijät. Ja nyt on sinkkimaalit siellä, sitä ei paljon tarvittu. Pistin parit tuulettimet myös tähän kuivattaan maalia, koska täällä on vaan 5 astetta ulkona. Niin ei se pitäisi ottaa kuin noin puoli tuntia, niin se on kuiva. Mut joo, seuraavaksi sitten johdotusta voisi katsoa vähän pidemmälle. Vetää täältä takaa kokonaan tonne eteen asti ne valojen piuhat. Mä käytän näihin liitäntöihin tämmösiä Tina-jatkoksia. Et kuumailmapuhaltimella vaan lämmittää, laittaa 250 astetta mittariin ja lämmittelee, niin tulee juotettu ja vesitiivis liitäntä. Ja sit mulla on tossa vielä liimaava kutistesukka, minkä mä vedän siihen päälle. Ihan hyvä tuli. Mä pyörätän tohon päälle vielä vähän sähköteippiä ja sit kutistesukka siihen päälle. Niin noin, nyt on toisen puolen valo asennettu ja ihan siisti tuli. Toki kun sen tohon päälle laittoi, niin nuo johdot tuli vähän näkyviin, mutta ei toi paha oo. Ja siihen jäi kyllä jalalle tilaa ihan hyvin. Kunhan nyt aina tallaa hirveästi. Ja täällä menee sitten johdot aika nätisti, että tohon tuli toi liitin ja sitten menee tonne rungon sisään tuosta noin. Ja sitten mä niputin ne tonne olemassa oleviin johtoihin kiinni. Sieltä menee runkoputken sisään ja sitten täällä näkyy, tulee ulos, niin tänne sitten sitä relekytkentää. Mä hoidan ton toisen puolen tonne vielä paikoille. Mun täytyy hakea puilosta lisää niitä Tina-liitossysteemejä. Mulla oli vain 2 niitä jäljellä. Mut joo, mä copypasteen sen tonne toiselle puolelle kärryyn ja sit mä rupean tekemään tätä relehommaa. Ai niin, jos joku siellä kattonut jo pitkään, että se asentaa niitä väärinpäin, niin joo mä tiedän. Mutta mä testasin sen valokuvion, niin sillä ei ole juuri mitään merkitystä. Pitäisi toimia ihan hyvin näinkin päin. Noniin, se on copypastettu myös tonne toiselle puolelle. Tuli siistin näköinen kyllä, että siellä näkyy alkuperäiset vedot ja sitten mun kaapeli. Tuossa ne sitten pujottuu tonne runkoputken sisällä. Tänne aisan luokse tulee näiden 2 valojohdon liitos kohta, nämä Tinaan. Ai että, tulee kyllä hyviä liitoksia, kun tosiaan käyttää sitä kikkaa, että pyörittää siihen ympärille lankaa hieman. Ja sitten käyttää vaan tarpeeksi suurta kolvia, niin
homma toimii. Varsinkin tämmöisen tinatun johdon kanssa niin tää on tosi helppoa. No niin, homma etenee ja mä oon saanut tänne releelle jo 3 liitintä laitettua. Ja toi releen signaali tulee nyt tolta ihan töpseliltä asti jo. Mä sain aika nätisti tosta niinku tehty vaan uuden pienen reijän tohon kumitattiin ja siitä läpi sitten toi signaalijohto. Mut totta kai mulla on metrin verran liian vähän paksumpaa 2,54 johtoa. Niin mä joudun lähteä kauppaan hakemaan lisää. Mutta sen jälkeen mä saan sitten niinku sen jatkuvan 12 myös vedettyä täältä tonne releelle ja sitten toi sulake vielä sinne väliin. Meinas käydä vanha-aikaiset tän johdotuksen kanssa. Mä katoin ton pistokkeen kytkentäkaavio ja tietysti kytkin sen mukaan tätä töpseliä, mutta eihän se niin mene. Se on peilikuva. Laitetaan uusiksi. Kyllä ne vaan mahtui tonne sisään. 2 uutta johtoa. Ja tosi siististi meni tosta kyllä läpi. Ja tossa ne on sitten vedin nippuun. Tää köntti vielä, niin se menee tonne runkoputken sisään sitten. Ja mä ajattelin, että mä laitan kuumaliimaa tohon niinku hieman suojamaan vielä noita liittimiä. Seuraavaksi vedän tän suojan kiinni ja sitten mä pistän sen autoon ja katson, että montako solaketta palaa. Täytyy vielä testata, että tälleen niinku ei autoon kytkettynä, että toimiks toi rele. Ja kyllä sieltä kuuluu oikeanlainen ääni. No niin, se on ensimmäinen testi. Tää ei ole lavastettu tilanne. Ei tainnut toimia. Sitten selvitellään. Laitetaan sinne tuollainen ensin, niin sit saattaa toimia paremmin. Toinen otos. Sulakeautto ja valot lähti toimimaan täysin suunnitelmien mukaan. Jäljelle jäi enää viimeistelyt ja testaus pimeällä. Semmonen siitä tuli kuumaliiman kanssa. Vähän lisää vesitiiveyttä. Et ehkä se jotain suojaa. Joo, siitä tuli kyllä tosi siisti. Etteihän edes huomaa, että siinä on 4 piuhaa 2 sijaan. Kärryprojekti alkaa olemaan pikkuhiljaa valmis. Et siellä on nyt tosiaan nuo uudet peruutusvalot, sitten on noi boat bucklet ja sitten on toi dyneemaköysi. Mä teen varmaan tänne vielä semmosen porakoneadapterin tähän kahvaan, ellei tähän mahus hylsy suoraan. Mutta sitä myöten niin pitäisi olla aika viimeisen päälle toimiva traileri. Nyt vaan pitäisi saada se vene siihen vielä päälle. Mutta eiköhän sekin homma tästä lähde etenemään pian. Tuo trailerin oma peruutusvalo on yllättävän kirkas kyllä, mutta onhan tossa ihan huomattava ero, varsinkin kun katsoo tätä viimeistä klippiä. Ja sitten tähän videon loppuun vielä nopea katsaus projekti Täsmäsilakan tilanteeseen. Mä kävin keskiviikkona 18.3. tuolla Silacraftin veneveistämöllä, jossa käytiin ensin läpi kaikki suunnitelmat Silacraftin toimitusjohtajan Onnin kanssa. Kaikki vaikutti hyvältä, joten mut päästettiin ottaa iso kasa mittoja ja valokuvia Sila 480, jotta mä voin nyt sitten tulevien viikkojen aikana mallintaa sen tarkasti CAD-softassa. Maksoin myös veneestä käsirahan seuraavana päivänä ja moottorikin on jo tilattu. Tämän lisäksi mä tein Onnista lyhyen haastattelun, joka tulee seuraavalle videolle kokonaisuudessaan. Käydään siinä läpi myös valmiit CAD-suunnitelmat, josta selviää tuo projektin todellinen laajuus. Kiitos videon katselusta ja nähdään ensi kerralla.